Joo, eli tiukka viikonloppu edessä. Sakekäikeen kuuluva Kuopio asettuu tänään vastaan. Jokainenkin piste on todella tärkeä ja niitä me lähdetään saalistamaan. Pelituomari Antti Aine selittää joukkueiden kapteenille Jesse Jokelalle ja Mikko Niinikoskelle tämän kentän rajoitukset. Ja siirrytään Hutun keittoon, ja Hutun keittoon tapahtuu Suomen Euromaster-renkaan päälle. Tapahtui 14. kesäkuuta Kuopiossa. Peli päättyi silloin Pujokäsiksen 2-0 voittoon, jaksot 3-0, 10-1. Pujokäsi päättyi myöskin eilen tosi toimissa Loimaalla. Loimaa Kuopio päättyi lukemiin 2-1. Aivan eri kakkosuutta tämä löytin. Pelikäsikymmyksiä tämän toinen palataulun. Jokela lähtee myöskin itse etenemään, näin ajolähtötilanne jatkuu ja tällä kertaa ajoa tulee purkamaan Jokeri 12. Janne Lähde, kotiin ikkuna. Peli on 2-0. Lähde lähtee myöskin itse etenemään ja ajolla, että tilanne jatkuu. Mikko Sillanpää kotiin ja vielä on siis yksi juoksu myötävänä ja siinä käy kumppanissa yksi lyönti. Lähtee! Se tarkoittaa myöskin sitä, että neljännen tasoittavaa tällä ensimmäisellä jaksolla ei tarvitse palata. UPV on ensimmäisen jakson voittanut lukemin 3-0. Ha ha ha!
Leijonaa Turuselle. Ykkös kolmas lyöjälleen kahta juoksua syntyy. Heikki Rantanen, kotipesän kynnyksen takalutaulina. Vastakkeella hoitaa toinen palataulu. Kaksoisosu. Sami Virto. Ottelu on päättynyt. Se on päättynyt UPV 1-0 voittoon. Jaksot 3-0, 0-0. No niin, aloitellaan venähtää vähän tämä. Lauantai-illan huumaa tai iltapäivän huumaa oli ja ensimmäinen jakso näytti, että tulee todella hyvä peli. Tämä toinen jakso vähän lässähti sisäpelin osalta, mutta pidemmittä puhetta, niin mites Pete, mites Kuopion peli, oliko eilisellä pelillä jotain vaikutusta? Ei ollut eilisellä pelillä mitään vaikutusta. Vastustaja oli numerollisesti 3-0 jaksot ja 0-0, niin sen verran parempi oli kyllä. Ykköstilanne purkko oli hankala meillä ja kolmostilanteiden määrä 9, niin, tai 11, 9 kertaa otettiin kotiin, niin ei riitä. Kyllä. Joo, kyllä siinä näytti selkeästi, että molempien joukkueiden lukkarit oli aika hyvässä verossa tänään. Mites Timo? Totta kai tietysti älyttömän tyytyväinen tuohon voittoon, että se oli tärkeä meillä. Tärkeät 2 pinnaa taas ja ulkopelin juhla on aika pitkälti toi peli kaiken kaikkiaan. Ykkönen meillä ulkona ja sitten toisaalta meidän sisällä taas ei onnistunut, niin se vaikutti aika paljon tuohon pelin toimintaan ja sen kulkuun. Ja eka jakso mun mielestä ihan ok tietty asia. Toinen jakso vähän kämmäätin itse kopinostot merkkivirheet ylemmäs, mitkä vaikutti pahoihin paikkoihin. Vähän tehtiin itsekin siihen hallaan itsellemme, mutta ehkä tuo 0-0 tuon toisen jakso oli ihan oikea tulos kuitenkin, ettei se siinä mielessä. Rantanen pelasi kyllä mun mielestä tosi hyvä peli tänään nollatilanteessa varsinkin erittäin hyvää toppaa. Ja koska on yksi vapaa päivä nollassa ollut, se on aika hyvät prosentit ja se vaikuttaa siihen. Ne asiat siinä oli. Se oli se yksi pääpointti ja sitten ykköstilanne Otto oli toinen. Ne oli niihin, mihin me keskityttiin ja mun mielestä ne toimii aika hyvin. Ja kyllä täytyy sanoa, että toimii kolmas tilanne pelaaminen tällä hetkellä. Niin syvyydet ja suorittaminen on niin hyvä mallille, että siellä on aika hyvin mieli kaikki pystyy pelaamaan sitä. Saatu se siihen kuosiin ja varsinkin tämä kotona se toimii aika huolella. Erittäin tyytyväinen. Joo, kyllä se varmasti rauhoittaa toi, kun saadaan se alkuperäinen kokoonpano, milloin ollaan ajateltu lähteä, niin kyllä se tekee tässä vaiheessa hyvää, että se on ollut niin sekamelskaa koko ajan. No joo, kyllähän se vaihtelu. Kyllä. Mites Pujun ykköspalkittu?
Näin siinä. Kaveri plus. Yllättävän hyvin se eka jakso. Totta kai mökin oltiin aika huonoja sisällä koko peli ajaa. Ei siinä. No Jesse, loukkaan pienen vamman jälkeen paluu kehiin. Tuntuu varmaan ihan mukavalta. No joo, kyllä pikkuhiljaa yritetään tulla taas. Vähän semmosia joka kesäisiä juttuja kuitenkin kouluun. Kyllä mä oon kans helppo kuin tyytyväinen tuohon meidän voittoon. Et me ollaan kuitenkin täällä koton pystytty pelaamaan aika hyvän näköistä pesäpalloa, vaikka tuon numerot onkin 3-0-0-0. Niin tuo ulkopeli on kyllä niinku, se on ollut semmoista täällä kotikentällä varsinkin, mihin on piru tyytyväinen koko ajan. Ja sitten mä tiedän, tuossa toisella jaksolla tuntuuko se vaan, mutta ei oikein sitten päästiin kuin kentällä niin hyvin kuin ekalla jaksolla, mutta sitten se tilanteen määräkin jäi sitä kautta aika paljon vähäisemmäksi. Mutta se on ihan sama, mitä siinä kävi pääasiassa 2 pistettä. Saatiin voitto ja hyvä lähteä huomiseen. Joo. Meneekö se liian varovaiseksi tuommoisen voitetun jakson jälkeen se sisäpeli sitten? Ei, siinä oli pienet virheet, vaan vähän muutama epäonnistunut lyönti ja sitten niin kopinostopallot ja sitten taas muutama vaihdoissa lyönti, mikä on mennyt ihan kohille, mihin olisi pitänyt mennä. Äkkiä ne se tekee, että sitten tuli muutamat palosumat siihen pohjille, niin sitten se pyöri vielä vähän väärästä paikkaa koko ajan. Tekakaksi kuitenkin päästiin pyörittämään no pari ekaa vuoroa ihan oikeasta paikkaa, että sitä kautta se homma kuitenkin pelaa, että se on tärkeä, että pystytään sitä pyörittämään oikein. No ei, kyllä kaikki oli hyvä voitto. Ihmeen paljon väkeä lauantai-iltapäivän peli, että yllätti kyllä itsekin toi ja pelitaso oli kyllä ensimmäisenä, se oli kyllä ihan hyvä, että ei se on kuin jollakin tuomaristo. Ei kommentoitu. Ei mitään, minä kiitän ja toivotan Kuopiolle hyvää kotimatkaa. Kiitos.